No mutta heipä hei ja oikein mukavaa, ei ehkä niin aurinkoista torstaista aamupäivää, mutta kesäistä sellaista joka tapauksessa. Tervetuloa mukaan arpa.fi-ohjelman pariin, jossa meillä olisi nyt sitten seuraavan tunnin ajan tarkoituksena yhdessä sinun kanssasi lähteä tukemaan tärkeää asiaa. Eli mikäli sulla on sydämen asia, eläinten asiat, niin pysy ihmeessä nyt linjoilla. Nimittäin lähdetään tukemaan Tesyn tärkeää työtä. Minä olen Anne-Mari Planting ja ennen kuin laitetaan meidän tietokilpailut sekä hyvän arpajaiset käyntiin, niin kurkistetaan meidän kampanjavideo. Lähetä viesti arpa numeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti arpa numeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. Ja täällä ollaan jo täysin valmiita. Tervetuloa takaisin studioon. Tosiaan lähdetään tukemaan Tesyn työtä, eli Turun eläinsuojeluyhdistykselle. On meidän nykyinen kampanja siis käynnissä. Ja nyt sitten, jos haluat heidän asiaansa tukea, niin se onnistuu näppärästi sieltä kotisohvalta tai kenties kesämökiltä käsin, ihan mistä tahansa oot löytänyt sinne ruudun ääreen, niin erittäin hyvä. Nimittäin, jos haluatte heitä tukea, heidän työtään tukea, niin se onnistuu puhelimella. Eli sieltä sitten vaan soittamaan 0600 03002. Yksi puhelu on aina yksi hyväntekeväisyysarpa, eli jokainen arpa tukee Tesyn tärkeää työtä. Ja tietystikin, arpajaisista kun puhutaan, niin saattaahan tuo arpa tuoda sinulle mukanaan myöskin upeita arpajaisvoittoja, joista osa on esitelty tuossa meidän ruudussa läpi lähetyksen, kuin myöskin sitten ohjelman ohjeet. Mutta pääpiirteittäin sitten meillä on täällä hyväntekeväisyyden lisäksi myöskin tietokilpailu, joka saatiin tuossa juurikin ruutuun. Eli lähdetään, tiedättekö nyt, kaupunkien tuntemuksella liikenteeseen. Eli lähdetään nyt saman tien sukkelaan etsimään yhtä suomalaista kaupunkia, eli viereni ilmestyi tämmöinen rivi, jossa nyt on osa kaupungin kirjaimista ja kaksi kirjainta sieltä puuttuu ja nyt sinun tehtäväsi olisi tietää, että mikä kaupunki tämä kyseinen kaupunki on. Aika helpolla lähdettiin liikenteeseen, katsotaan miten käy. Nimittäin arvan nostanut henkilö on siellä linjalla. Moikka, kuka siellä? Täällä on Pirjo, moikka. No hei Pirjo, pitkästä aikaa, mitä kuuluu? Vähän tämmöistä kesäflunssaa. Ah, sitä on nyt liikenteessä, joo. Sitä on tosi paljon nytte. Mutta katsotaan, jos piristetään kesäflunssapäivää kympillä. Eli mikä kaupunki on siellä ruudussa? Olisikohan Porvoo? Porvoo, ja sehän on juurikin näin. Onneksi olkoon, kymppi lähti sinne. Ja nyt sitten teetä varmaan kannattaa hyrppiä, vaikka ehkä ei se tälleen kesäpäivänä välttämättä niinkään maistu. Mutta pikkasen hunajaa sinne, niin taltutetaan toi kesäflunssan poikainen ihan alkuunsa niin. Hei, mennään eteenpäin. Lähdetään etsimään kahta suomalaista kaupunkia, eli saman tien tuon harjoituskierroksen jälkeen lähdetään hakemaan jo vähän vaikeampaa. Eli tässä nyt näemme, että tehtävähän on samantyyppinen kuin perinteinen ristikko, eikö vaan? Perinteinen ristikko, eli siinä olisi kaksi kaupunkia, jotka sitten jakavat yhden kirjaimen, niin kuin perinteisessä ristikossakin. Eli jos sä oot nyt hyvä ristikkotyyppisissä tehtävissä, niin tämä on sinua varten tarkoitettu. Siihen vielä lisäksi, kun osaat hyvin kaupungit, Suomen kaupungit erityisesti, nimittäin niitä täällä haetaan, niin johan siinä on sulla tarvittavat taidot. Ja sitten kun vielä oot eläinten ystävä, haluat tukea tärkeää asiaa, niin on koko paketti kasassa niin sanotusti. 0600 03002. Se on meidän kampanjan uusi numero. Eli viime viikolla iloisen kollegani Kanan kanssa pääsitte aloittamaan Tesyn kampanjan. Ja siinä samassa myöskin meidän puhelinnumero on vaihtunut. Nimittäin Tesyn kampanjan puhelinnumero on nyt tämä, mikä on ruudussa. Jos sinulla on siellä puhelimessa tallennettu vanha numero, niin laitapa se nyt pois ja tallenna tämä uusi. Ja nyt, tiedättekö mitä? Nostetaan pottia. 20 euroa, se on hyvä idea tässä kohtaa, koska mehän haetaan kahta kaupunkia. Ja kuten huomaat, ihan perinteisellä ristikkotyylillä, eli siellä
nämä kaupungit siis jakavat yhden yhteisen kirjaimen. Ja heti vaan kun tiedät, mitkä kaksi kaupunkia tässä on, eli molemmat täytyy tietää, niin sitten ei muuta kuin mukaan. Tosiaan yksi puhelu on aina se yksi hyväntekeväisyysarpa, jolla tuet Tesyn tärkeää työtä. Ja kappas katos, meillä on siellä arvonnostanut henkilö linjalla. Moikka, kuka siellä? Martta. Hei Martta, mitä kuuluu? Ihan hyvä kuuluu. Kiva kuulla. Ja saitkos nyt sieltä molemmat kaupungit keksittyä? Kyllä, Somero ja Espoo. Somero ja Espoo. No niinhän ne onkin. Kyllä. Aivan oikein. 20 euroa onneksi olkoon. Jes. Tää alkoi hyvin. Elikkä nyt tuntuu, että mulla on siellä ammattilaisia linjoilla. Jatketaan samaan malliin. Nostetaan pottia 30. Vai nostetaanko? Nostetaan, kyllä. Siellä vähän pohdittiin, kyllä. Ja lähdetään hakemaan siis kahta kaupunkia. Jälleen kerran. Ristikkotyyppinen. Siellä on toi U nyt semmonen, joka on molemmissa kaupungeissa. Ja täältä puuttuu nyt 1, 2, 3, 4, 5 kirjainta kaiken kaikkiaan. Ja kuulkaa, taitaa olla ihan niin, että tämän tyyppinen tietokilpailu on ihan ensimmäistä kertaa meillä täällä arpa.fi-ohjelmassa käynnissä. Eli minäkään en tosiaan tiedä, mitä odottaa. Kyllä. Näin sieltä sanovat tuotantokin, että tää on nyt ihan uusi ja suunnitellut tämmönen ristikkotyyppinen. Eli joo, katsotaan. Hyvin lähti käyntiin, mutta voisin vähän kuvitella, että mitä pidemmälle päästään, niin haastetta on tulossa ihan varmasti. Eli nyt jos vaan keksit nämä kaupungit tästä, kannattaa olla pikaisesti mukana. Mulla olisi 30 euroa tuolla jaossa. 30 euroa tarkoittaa lahjakorttia ja lahjakortti tarkoittaa sitä, että saat mukavasti itse päättää, että mihinkä haluat sitten sen lahjakortin laittaa. Nimittäin gogift.fi-sivustolla on esitelty kaikki kaupat, liikkeet, palvelut, kaikki mahdolliset, mihin toi käy. 30 varmasti jotain mukavaa keksit näin niin kuin kesää varten. Ja arvan ostanut henkilö on linjalla. Hei, kuka siellä? Ja Martta. No niin Martta, katsotaas miten tän kanssa käy. Kaksi kaupunkia jälleen kerran. Oulu ja Kuhmo. Joo, eikö oo? Kyllä, näinhän se meni. Oulu, Kuhmo, aivan oikein 30 lähti sinne. Yes, aivan loistavaa. Turhaa mäkää tässä mitään jännittän, vai? Vaipa vai? Okei, kolme kaupunkia ja nämä on nyt vähän pidempiäkin kaupunkeja. Nostetaan pottia 40. Juuri kun olin sanomassa, että mitä mä täällä enää jännitän. No, katsotaan. Katsotaan miten käy, nimittäin tää nyt meni kerta kaikkiaan taas askeleen haastavampaan suuntaan. Eli suomalaisia kaupunkeja haetaan ja mitä? Siellä on jo arvaustanut henkilökin linjalla. Moikka, kuka siellä? Moi, terve Pirjo. Tää tuli just. Joo, kiva kun tulit mukaan, mutta herranen aika kun tulit nopeasti kyllä nyt linjoille. Otetaan vähän aikaa, saat miettiä, että mitä noi voisi olla. Joo. Elikkä mä voin tästä 3 hetkeä laskeskella. Iisalmi on vissiin tuo yksi. Loistavaa. Yksi. Aha, sieltä saatiin tuotannolta apua ja armon aikaa, niin sanotusti. Tää tuli nyt niin nopeasti, ai että. Niin, tuli just tuota, kun soitettiin. Ja se kerennyt yhtä oikein katsotaan. Juuri niin. Tuli jännä tilanne heti. Tuleeko mieleen, mitäs muuta siellä voisi olla? Ei sattu, Iisalmi tuli. Onko se niin kuin... Joo. 2 vielä. Noin, 2 hetkeä. Ai, jännäks menee? Ei tuu millään. Ei tuu? Ei tuu. 3. Nyt kun sä tiedät, että siinä on Iisalmi, niin onks tossa sit S?
Vai lähtikö? Oi, hän kerkesi lähteä linjalta. No niin, voi, mutta ei se haittaa. Kiitos, kun olit mukana joka tapauksessa. Tehtiin hyvää, mutta tulipa jännä kohtaus meille. Nyt katsotaan, mitä siinä olisi ollut. Iisalmihan meni nappiin. Lieksa ja Alavus olisi sit ollut. Okei. No ei ainakaan minulle mitenkään helpoimmat kaupungit nuo kaksi. Mennään eteenpäin. Mitäs tuotanto seuraavaksi? Kolme kaupunkia, mutta nostetaan nyt pottia. Laitetaanko 60 nyt? 60€ lahjakortti potissa. Kaupunkitietokilpailu on käynnissä, erittäin jännittävä sellainen. Kuulema ensimmäistä kertaa täällä arpa.fi puolella tämmöistä ristikkotyylistä kaupunkitehtävää koitetaan ratkaista. Hyvin lähti käyntiin, sitten mentiin vähän vaikeampaan suuntaan ja sitten tulikin todella nopeasti meille sieltä arva ostanut henkilölinjoille. Eli nopeita tilanteita ja käänteitä on jo ollut ihan näin alkuun sakki. Sehän on vaan toisaalta hyvä asia, niin on sitten vähän mitä jännittää. Tylsähän se olisi semmoinen tämmöinen ihan tasainen lähetys, kun jännitystä kaipaa ainakin minä, niin ihana kun sitäkin saadaan. Ja ennen kaikkea ihana kun lähdetään tukemaan tärkeää asiaa, eli eläimet on nyt meillä hyväntekeväisyyskohteena. Ja itsekin suurena eläinten ystävänä aina on lapsesta asti eläimistä hirveästi tykännyt ja tukenut myöskin tätä suojelutyötä. Niin jos on sinullakin lähinnä sydäntä, niin olet oikealla kanavalla oikeassa paikassa. Sitten kun vielä tunnet kaupungit Suomesta ja olet hakaristikko tehtävissä, niin tataa, siinä on kaikki. Siinä on kaikki, mitä tarvitaan. Sitten ei muuta kuin selvittämään tietokilpailutehtävää, joka itse asiassa nyt kun vähän tarkemmin kattelen, niin näyttää kieltämättä vähän haastavalta. Siinä on aika pitkiä nämä kaupungit. Katsotaan, miten käy. Arva nostanut henkilö on linjalla. Moikka, kuka siellä? No täällä on Pirjo, moikka. Nyt no hei paha. Pirjo, nyt tuli niin nopeasti taas. Mä just vasta kerkesin itsekin vähän suuntaamaan katsetta näihin, että onpa haastavat. Otetaan sulle aikaa, niin saat sitten pohtia. Eli kolme hetkeä ja yksi. Sieltä saatiin taas. Tää onkin kiva. Ja nyt tsemppiä. Yksi alkaa ainakin. Mikäs tää voisi olla? Kiuruvesi on aina Oi. Yksi sitten varainen, mutta mikä Joo, totta. Kolmas on. Sitten niin kiuruvesi, eli vielä. S on tuolla. Oliko se kolmaksi viimeinen olisi S? Joo. Oo. Kaksi. Voi hyvänä jumala sentään. Mikä se voisi olla? Joo, kiuruvesi tuli sieltä. Myöskin tuo saatiin. Mikä ihme toi vika on? Kolme. Ja nyt tuleeko arvaus? Ootapas. Tai vastaus. Sanotaan vaikkapa Raisio. Raisio, katsotaan mitä ne olisi ollut. Eli kiuruvesi parainen tuli oikein. Entäs tämä? Oliko Raisio? Meni oikein. No sittenhän ne oli nappia. Kyllä. Juu. 60€ lähti sinne lahjakorttina. Hyvin taisteltu. Ai että. Kyllä. Kaikki tuli sieltä. Oh, olipa jännä. Siellä jo tuotanto oli jo ihan kuulkaa tööttiä painelemassa, kun ajatteli, että ei tukkaan. Mutta juu, kannattaa aina joku heittää sieltä. Oh, no niin, onpa jännää nytte. Ensimmäistä kertaa ikinä ristikkotietokilpailuja kaupungeilla. Vähän on haastavaa. Ja nyt kun mä katson mitä tuli just ruutuun, niin nyt näyttää vielä haastavammalta. Hei, nostetaan pottia. 150.
4 suomalaista kaupunkia. Hienosti haettu tuossa äsken. Kyllä, todella nappiin meni. Ja tää on itse asiassa aika mielenkiintoinen tää tietokilpailu. Mä ihan itsekin lähdin selvittämään sitä. Noniin. Ei auta. Siinä on nyt 4 suomalaista kaupunkia. Ristikko tyylisesti. Ja se, mitä mä suosittelisin, on se, että lähdetään selvittämään yksi kerrallaan. Eli tästä voi esimerkiksi lähteä sitten tästä liikenteeseen. Ja nyt sä tiedät, että siellä on keskellä KA. Ja sitten se päättyy 2 äähän. Niin mikä toi kaupunki voisi olla? Ei kannata antaa nyt heti alkuunsa tämän kaiken hämätä liiaksi. Lähdetään sieltä yksi kaupunki kerrallaan. Se on ainoa keino, eikö vaan? Ainoa keino lähteä purkamaan näitä. Itsehän en ole siis mikään ristikkojen suuri kuluttaja, eikä myöskään välttämättä ihan ystävä. Musta tuntuu, että niissä aina kysytään hirveän vaikeita. Ja sitten, joo, en ole kovin paljon ristikkoja tietenkään itse asiassa harrastanut, mutta nyt näillä kaupungeilta onkin aika mielenkiintoinen. Ehkä mä alankin tykkää ristikoista. Kokeillaan. Nyt jos sinä harrastat niitä ja oot niissä hyvä, niin lähde ihmeessä katsomaan, josko pystyisit ratkaisemaan 4 suomalaista kaupunkia, jotka on täällä nyt meillä ruudussa parasta aikaa. Mulla on potti aika hyvä, nimittäin 150 € nyt jätetään kuulkaa tommosen leikki sikseen ja mennään kohti kunnon potteja. Nostetaanko 200? Kertakiellon päälle ja potti ylös. Noin. 200 € lahjakorttipotissa. Sietää ollakin, jos minulta kysytään. Kyllä. Nimittäin tehtävän haastetaso on taas vaikeampi. Haussa on 4 suomalaista kaupunkia ja tosta kun nyt katellaan, niin 4 aika pitkää kaupunkia, eikö vaan? Kaikissa aika paljon kirjaimia. Eli se mitä suosittelen, niin lähde ratkaisemaan yksi kaupunki kerrallaan. Kun sä tiedät tuon, hyvä. Sit siirrytään vaikka tänne. Siinä olisi ääkirjain toisena ja 2 N:ää. Mikä kaupunki päättyy muka, että siinä olisi 2 N:ää? Ai että, mun olisi pitänyt nyt ottaa itselle tähän kynää ja paperiin, niin mä olisin voinut liittyä seuraan. Mä itse tykkään ratkaista tämmöisiä juttuja aina semmoisen suttupaperin kerran. Mut nyt mulla ei sitä oo, joten oon ihan täällä, kuulkaa, teidän armoilla. Jos oot keksinyt jo tämän ja tämän, niin sitten sä tiedät, että mikä kirjain on tuolla. Se on sit semmonen kirjain, mikä helpottaa sua tämän ratkaisun. Joo. On, kuulkaa, aika vaikee. Nostetaan pottia. 300 nytte laitetaan tarjolle. Nimittäin haastetaso on todellakin jo aika vaativa. Ihan mielenkiintoista, joo. Mä ihan mielenkiinnolla odotan, että mihin tänään meidän tietokilpailujen kanssa päädytään. Nimittäin tosiaan, niin kuin sanottu, niin ensimmäistä kertaa tätä yritetään ratkaista. Eli ensimmäistä kertaa arpa.fi. Historiassa on ristikkotietokilpailu kaupungeilla. Nyt tarvitaan siis kaupunkien tuntemusta, hyvää hahmotuskykyä ja jos sä olet näitä ristikoita sieltä kuulkaa, onko se lauantaisin, kun tulee ristikot vai milloin se tulee, niin sieltä sanomalehdestä joskus ratkanut tai kenties sulla on joku ristikokirja, niin sittenhän sä oot ihan ammattilainen, joten lähde ihmeessä kokeilemaan. Samalla kun selvität nämä kaupungit ja lähdet mukaan, tulet ostaneeksi 1 hyväntekeväisyysarvan, eli aina se 1 puhelu on sieltä 1 arpa. Ja TESY, eli Turun eläinsuojeluyhdistys, on meillä nyt sitten hyväntekeväisyyskohteena. Ja kyllähän tässä nyt arpajaiset on käynnissä, eli kyllä se arpa saattaa tuoda jotain mukavia arpajaisvoittojakin. Niin, Kylpylä hotelli lahjakortti siellä tälläkin hetkellä
kävi ruudussa komeilemassa, eli kesää varten tämmöistä. Mutta nyt kun mä tässä itse näitä kaupunkeja kattelen, niin ensinnäkin tässä on nytten aika paljon kirjaimia. Niin mä luulen, että mä en ole pahasti hakoteilla, jos mä nyt pyytäisin tuotannolta vähän apua meille. Olisiko meillä jotain mahdollisuutta? Joku vihje, vinkki. Saadaanko me jotain apua? Esimerkiksi jos saataisiin useampia kirjaimia. Voitaisiko lisätä hei kirjaimia sinne jonnekin? Semmonen idea hei. Oisko? Haha. Okei, nyt saatiin kirjaimia. Mitäs kaikkea me saatiin? Me saatiin tänne A. Eikö vaan? Okei, hyvä. Sitten me saatiin tonne noi E:t. Koska N:t oli siellä jo. Ja kattokaa U. Hei! Saatiinko me toi O:kin? Nyt en enää tiedä, mitä kaikkea saatiin, mutta aika hyvältä näyttää. Okei. Joo, kiitos. Mä luulen, että tää autto. Tää autto nytten ainakin muakin yhden kaupungin suhteen, juu. 300 euroa lahjakortissa. Haussa on 4 kaupunkia. Ja nyt täytyy saada ne kaikki 4. Eli täydellinen vastaus pitää tulla. Se tarkoittaa sitä, että täytyy tietää tämä, tämä, tämä ja sitten vielä tämä. Ja hyödynnä nyt nämä annetut kirjaimet. Mä luulen, että jos äsken pudistelit siellä päätä, sä olit, että eihän tuosta mitään tule, että minä lähden tästä kahvinkeittoon tai muihin askareisiin, niin tuuppa ihmeessä takaisin. Nyt meillä on lisää kirjaimia. Kurkista uudemman kerran. Tänne saatiin A. Eli mikä kaupunki toi voisi olla? Toisena kirjaimena A, sitten KA ja päättyy ÄÄ. Mä luulen, että se on ehkä tässä kohtaa helpoin näistä. Ai että, onpa kiva. Onpa kiva kokeilla tämmöisiä uusia tietokilpailuja. Tässä ihan itsekin innostuu niitä ratkaisemaan. Joo, mä luulen, että mä alan tykkää ristikoista. Kyllä. No niin, sitten tää. Sinne me saatiin 2 E:tä lisää. Ja sitten siinä oli ne 2 N:ää, mitkä mua tos äsken hämäs. Elikkä A. Okei. Sitten me voidaan siirtyä tuohon. Tänne me saatiin nimittäin 2 ensimmäistä kirjainta ja mun mielestä se on aina kiva, jos saadaan vihjeeksi ensimmäisiä kirjaimia, koska siitä on jotenkin helpompi lähteä liikenteeseen ja selvittämään niitä kaupunkeja. Elikkä UU. Mikä kaupunki alkaa UU? Jos sä keksit sen, niin se on tosi hyvä, koska sitten se auttaa sua keksimään myös tämän ja myöskin auttaa tähän. Eli ihan miten susta tuntuu nyt helpommalta. Jos sä selvität tämän, sä saat vihjeitä 2 muuhun kaupunkiin. Jos sä selvität tämän, sä saat vihjeitä 1 kaupunkiin. Joka sitten auttaa sua ehkä ratkaisemaan tonki. Näinhän se ristikko etenee, kyllä, ihan omalla tyylillä. Ja kyllä tää on sen verran haastava, että potille voitais jotain tehdä. Ja se tarkoittaa 100 nostoa. 100 euroa lisää pottiin, eli nyt on todellakin tämä tehtävä, tämä tietokilpailu erittäin hyvän potin arvoinen. 4 kaupunkia, 400 euroa. Mitä siitä sanot? 100 per kaupunki. Mutta kaikki täytyy tulla kertomaan, kyllä. Meillä ei ole mitään diiliä, ei ole tarjousta. Ei voi tulla ehdottelemaan 1 kaupunkia ja olettaa, että voittaa sitten 100. Se on kaikki tai ei mitään. Mutta tämmöisenä ajatusleikkinä. Aina kun sieltä ratkaiset 1 kaupungin, voit ajatella, että 100 tuli sieltä kaching. Eiks niin? Kyllä. 400 euroa. Mut onko se tarpeeksi?
Onks toi 400 kuitenkaan tarpeeksi? Mitäs sanotte 500? 500 euroa lahjakorttipotissa. Mutta nyt pitäisi saada sitten tietää noin kaupungit. Nyt täysi keskittyminen. Yksi kaupunki kerrallaan. Ja heti kun tiedät, lähdet tavoittelemaan 500 euron arvosta lahjakorttia. Samalla totta kai tukien tärkeä asia. Vai? Onko tää ihan mahdoton? Onko liian vaikea? Voi olla. Ei tää mikään helppo oo. Sen mä myönnän, kyllä. En oo itse tosta ratkaissut varmasti kuin yhden. Ja itse asiassa tämän, mikä ei sitten hyödytä oikeastaan. Oikeastaan mitenkään, koska se ää, joka me tämän ja tämän kaupungin kanssa jaetaan, niin se on jo siellä valmiiksi. Kyllä, 500 euroa on lahjakorttipotissa. Ei mikään pikku summa, erittäin hyvä summa, mutta se on vain ja ainoastaan täydellisestä vastauksesta, eli kokonaisuudesta. Kaikki nämä 4 kaupunkia täytyy tietää. Älä tuu ehdottamaan 3. Se ei ole riittävä. 4 kaupunkia pitää tietää. Ristikkotyyppinen tietokilpailu tänään ensimmäistä kertaa arpa.fi:ssä. Ja minä tykkään. Nyt kyllä tykkään. Hyvä idea tuotannolta. Hyvää suunnittelua. Ja nyt katsotaan, että miten se sinun tietotaito tähän riittää. Ihan kiva, kun on vaihtelua. Mutta toki tässä on haasteensa. Meillä on edelleenkin tosi paljon kirjaimia sieltä, mitä ei tiedetä. Paljonhan niitä nyt sitten on yhteensä? 23 sanoo sieltä tuotantokorvanappi. 23 kirjainta. On vielä sellaisia, mitä me ei tiedetä. Eli onhan siinä vielä, kuulkaa pähkinää purtavaksi. 23 kirjaimen verran. Pystytkö siihen? Mä odotan. Minä odotan. Yhtä. Voittajaa. Kyllä haastavaa. On kyllä vaikea.
Yksi kaupunki mulla on. Monta sinulla? Mä en halua kuulla enää vääriä vastauksia. Arvatkaa miksi. Koska nyt nostetaan pottia 600 €. Kyllä. 600 € tästä. Nyt mä haluan antaa sulle hetken aikaa keskittyä. Koska toi potti on niin hyvä. Ja koska ristikkotietokilpailu on meillä ensimmäistä kertaa. Nyt punnitaan, kuka on ratkonut ristikoita. Ja 600 € lähtee sitten hälle. Mitäs sanot? Montako kaupunkia oot selvittänyt? Yksi, kaksi, kolme. Ei riitä. 4 riittää. Mä suosittelen, että jos sulla vaan on mahdollista jostain napata nyt kynää ja paperia, niin otan ne avuksi. Sähän voit vaikka piirtää tämän saman ristikon itsellesi ja lähteä kokeilemaan. Tai sitten sitä mukaan, kun saat niitä kaupunkeja ratkaistua, kirjoita ne itselle muistiin. Kyllä on jännä. On kyllä kieltämättä. Neljä kaupunkia. Pysytään Suomessa, eli suomalaisia kaupunkeja on tässä. Älä turhaa lähde ihmettelemään, etsimään mitään kuntia tai kyliä. Nämä on suomalaisia kaupunkeja. Ja kaikki täytyy tietää. Mikä tää on? Siellä on A toisena, KA keskellä ja se kaupunki päättyy 2 ääkirjaimeen. Tiedät sen? Hyvä. Sitten me voidaan siirtyä tänne. Tässä on nyt vaikea se, että me ei tiedetä millä kirjaimella se alkaa. Mutta toinen kirjain on Ä. Ä. Tä. Nimenomaan tä. Kaksi kappaletta E:tä. Me saatiin sieltä itse asiassa äsken apuja. Saatiin vähän lisää kirjaimia. Eli jos olit linjoilla ja kanavalla siinä vaiheessa, kun tämä tehtävä vasta tuli, niin kato nyt tarkemmin. Me ollaan saatu vähän lisää kirjaimia tuotannolta. Tänne on muun muassa saatu tämä A. Sitten me ollaan saatu tämä tupla E tonne. Ollaan saatu tänne O, 2 T:tä ja sitten vielä nämä U:t tähän näin. Jos oikein muista. Joka tapauksessa kirjaimia on siinä nyt enemmän kuin alussa. Hyödynnä ne. Ja lähde kokeilemaan vielä kerran. Vielä kerran. Voi olla, että sulla on nyt yksi kaupunki siellä, mikä aiheuttaa vaikeuksia. No, mä voin myöntää, mulla on useampikin. Mutta jos sulla on nyt yksi siellä, joka ei millään nyt. Esim. Tämä on tässä aikamoinen. Vaikka siinä on ne kaksi alkukirjainta, me tiedetään, että se alkaa UU, niin silti äsken mä kokeilin siihen mielessäni yhtä kaupunkia, mutta se ei siis, ei se sinne sitten mennyt. Enkä mä tiedä, mikä muu siihen sitten voisi mennä. Mikä on muka kaupunki, joka alkaa 2 U:lla ja päättyy 2 Y:hyn? U, Y.
vaikea. Kyllä. No, meillä ei turhaan ole 600 euroa potissa. Tietystikin tehtävän vaikeustaso on haastava, jos kerran pottikin on saatu noin korkeaksi. Mutta onko se tarpeeksi korkea? Ei ole. Mun mielestä te ansaitsette isomman potin. Nostetaanko 50? 650 euroa lahjakortti potissa. Meillä on ensimmäistä kertaa ristikko tietokilpailu kaupungeilla täällä näin. Ja nyt mä en halua saada väärää vastausta, vaan 4 oikeaa kaupunkia, jotka täällä on. Jos tykkäät ristikoista, jos oot niissä hyvä, kenties harrastat niitä, niin sitten tää on kyllä sulle kun tehty. Joten ihmeessä pysy linjalla, yritä selvittää ne. Ja heti vaan kun tiedät, kannattaa lähteä mukaan arpajaisiin. 0600-03002. Ja sit me katsotaan mitä käy. Koska se on nyt tässä. Se on se, mitä se on, ja se on näin vaikea. En mä voi sitä helpottaa. Koska en mä tiedä, mitä ne kaupungit on. Mitä mä voin tehdä? Tää on kyllä mielenkiintoista. Joo. Vaikka tää on mulle tosi vaikea, niin en mä silti... Tää on kyllä ihan mukava. Se vaan ottaa aikansa. Täytyy keskittyä, rauhoittua ja oikeasti lähteä miettimään ja hyödyntää niitä kirjaimia, mitkä me jo tiedetään. Ja sitä mukaan, kun sä selvität sieltä kaupunkeja, esimerkiksi tämän tästä, jos sä tämän nyt tästä keksit, niin se helpottaa heti tämän mun mysteerikaupungin ratkaisua. Koska sieltä, kun sä saat tämän, niin tuolla on yksi yhteinen kirjain, mikä on molemmissa kaupungeissa. Eli ristikko, kyllä. Ristikko ihan perinteisellä tyylillään. Uutta se on meillä täällä. Ja katsotaan, kannattaako näitä ottaa sitten jatkossa lisää vai onko tämä nyt sitten tuhoon tuomittu suunnitelma tuolta meidän tuotannolta. Okei. Nyt on se hetki, kun mä haluan tarjota täyspotin ja viimeisen tarjouksen. Laitetaan 700 euroa nyt tarjolle, nimittäin tämä me ratkaistaan ja tämä on 700 euron arvoisen lahjakortin arvoinen tietokilpailu. Kyllä on. 4 suomalaista kaupunkia, ristikkotyyppisesti, hyödynnä annetut kirjaimet. Ja lähde ratkaisemaan kaupunki kaupungilta, yksi kerrallaan. Ja sitä mukaan, kun niitä ratkaiset, niin hyödynnä niitä yhteisiä kirjaimia, mitä nämä kaupungit jakaa. Ei muuta voi, muuta en voi antaa vinkiksi. Kaupunki kerrallaan ja hyödynnät sitten niitä kirjaimia. Viimeinen tarjous on annettu, se on 700 euroa ja meillä on jännittävä torstai täällä käsillä. Mä tykkään, kun meillä tulee välillä ihan täysin uusia tietokilpailuja, päästään vähän kokeilemaan. Monesti niissä saattaa just olla sitä alkukankeutta. Et kun ei ole totuttu, meilläkin on siellä ammattilaisia linjoilla monesti, niin sit kun tuleekin ihan uusi, niin siellä saattaa mennä sormi suuhun. Kyllä. Joten ihmeessä, jos nyt vaan yhtään uskot, että voisit tämmöisessä pärjätä, niin kokeile. Kokeile. Samalla tuet myöskin tärkeää työtä eläinten hyväksi. Samalla saatat sieltä voittaa arpajaisvoittoja. Ja mikä parasta, 700 euroa on täällä edelleen. Torstai on toivoa täynnä, näin sanotaan. Torstai on myöskin satasia täynnä, näin. Ja kaupunkiristikko. Kaupunkiristikko, jossa ei ehkä ole nyt sitten ne Suomen helpoimmat kaupungit, eikä myöskään lyhyimmät.
Kuten huomaat, siellä on paljon kirjaimia jokaisessa kaupungissa. Äsken saatiin tuosta tietoa, että 23 kirjainta puuttuu edelleen, eli ei ole helpporasti tämä. Mutta jos nyt suinkin tunnet kaupunkeja hyvin tai sitten oot vaan hyvä muodostamaan ristikoita, niin kokeile edes. Ei auta muu. Kun lähteä haaste ottamaan vastaan tänä torstaina ja katsotaan, mihin se sitten johtaa. Kyllä mä erittäin mielelläni 700 tänäänkin laittaisin jakoon. Uuden tietokilpailun ääreltä. Ja sehän kertoisi meille sitten sitä, että tämä on ollut hyvä ja ratkaistavissa oleva. Niin ehkäpä sitten tuotanto haluaa jatkossakin ristikko kaupunki tietokilpailuja kokeilla. Tämä on tämmöinen testipäivä. Testi sinulle, testi minulle. Miten me pärjätään ristikoissa? Mikä on kaupunkituntemus? Neljä kappaletta kaupunkeja, 700 euroa, edelleen on monta kirjainta kateissa, eli hyödynnä annetut kirjaimet, hyödynnä sitä mukaan, kun keksit kaupunkeja, niitä kirjaimia, mitkä olet löytänyt. Se helpottaa sitten siinä seuraavankin kaupungin etsinnässä. Heti kun oot neljä löytänyt, kipin kapin mukaan, katsotaan miten meille käy. Upea viimeinen tarjous on annettu, 700 euroa, se on siinä. Se on siinä. Ja tässä ei enää kauaa ihmetellä, nimittäin nyt kun on viimeinen tarjouskin annettu, niin mä haluaisin kuulla vastaukset. Mitä nämä kaupungit on? Erityisesti mua tämä tässä kiinnostaa. Mulla yksi mielessä on, mikä se olisi voinut olla, mutta sitten kun mä tuossa vähän mallailin mielessäni niitä kirjaimia, niin ei se ollut se. Ei ollut kyllä se, ja nyt mä oon kyllä vähän hämmentynyt, mikä se muka sitten muu voi olla, mutta kyllä se vissiin joku on. Ja mä toivon, että sinä tiedät, mikä se on. Nimittäin, hei, viimeinen mahdollisuus. Niinpä, viimeinen mahdollisuus. Torstai-lähetys. Viikkokin tässä hiipii kohti loppuaan. Huomenna vielä mennään, totta kai. Katsotaan, mitä sitten huomiselle keksitään. Nyt on tänään ainakin aika mielenkiintoista. Ihan uusi juttu. Ristikkotyyppinen tietokilpailu suomalaisilla kaupungeilla. Ihan hyvältä meillä vaikutti alkuun, kun lähdettiin näitä ratkomaan. Ja sitten tuli muutama tiukka paikka, kun saatiin Arva ostanut todella nopeasti linjoille. Mutta mitä sanotte tästä? Nyt on viimeinen mahdollisuus ja ne kaikki neljä kaupunkia täytyy tietää. Mulla ei ole nyt olemassa mitään tarjousta, että kerro vaikka kaksi, niin saat tietyn verran lahjakorttipottia. Ei oo. Eli kaikki neljä täytyy tietää. Siinä on nyt näköjään tuotanto pysynyt tänään tiukkana. En tiedä, onko se järkevää, koska voi olla, että tämä kerta kaikkiaan on mahdoton keksiä ne kaikki neljä. Mene ja tiedä. Ehkä tuotanto tekee tässä nyt virheen, kun ei anna meille tuommoista tarjousta. Tiukkana pysyvät siellä kuulema. Jaha. Huomasivat tämän mun, yritin vihjailla jotakin. Okei. No, olkaa te tiukkana siellä. Mä toivon, että siellä on myös nyt tiukasti katseet sinulla näihin kaupunkeihin. Toisaalta, mitä tuotanto olette sitten siitä mieltä, että jos te ette halua mitään tarjouksia nyt antaa, olette siellä nyt niin kovin päättäväisiä, niin ettei uhu apu, pikku apu, lisäkirjaimia, viimeinen apu, olisiko mahdollista? Onko? Hetkinen, on. Mitä me saatiin kaksi kirjaintaa? K. Me saatiin tänne K. Ja sit me saatiin tänne toinen A. Mut arvatkaa, nyt tää hämmentää mua vielä enemmän tää. Mitä? Mikä voi olla?
kaupunki, joka alkaa uu, aa, yy. Mä oon nyt aivan. No, joku kaupunki se nyt on. Hyödynnä nämä annetut vihjeet. Okei, kiitos tuotantoavusta. Mä luulen, että toi ehkä toivottavasti jotakuta autto. Mua se ehkä nyt tässä kohtaa vaan enemmän hämmensi, mutta okei. Käytä avut, mitä on annettu. Nyt sä sait ehkä varmuuden. Sä oot ehkä miettinyt tätä myös, että mikä ihme se on. Mut nyt kun sä sait sinne sen tupla A:n tonne väliin, niin nyt se tuli sul mieleen, että jes, nyt mä tiedän varmaksi. Nyt on se hetki napata puhelin käteen, näpytellä sinne 0600 03002. Tietokilpailu on nimittäin päättymässä, aikaa jo hukattavaksi. Erittäin mielenkiintoinen lähetys meillä uuden tietokilpailun parissa. Ja ainakin omasta mielestä voidaan, siis minun puolesta ottaa uusiksikin näitä ristikoita kyllä joskus. On nimittäin mukavasti haastetta. Vähän liikakin ehkä minulle, mutta on myös mielenkiintoinen. Kunnon aivojumppaa. Tykkään, että jos nyt sitten tuotanto on samaa mieltä, niin toivottavasti nähdään lisää jatkossa myös ristikoita. Kiva kokeilla uutta. Toivottavasti sinä et ole siellä karannut linjoilta, kun katson, että ai, siellä on nyt jotain uutta, että en minä sellaiseen lähde. Niin, jotkut ei tykkää vaihtelusta. Mutta mä toivon, että siellä on nyt linjoilla joku, joka tykkää, ja varsinkin semmonen, joka on ratkonut ristikoita aikaisemminkin. Nyt katsotaan, mihin se tieto ja taito riittää tänä torstaina, kun me lähdetään toivottavasti kuulemaan sulta nämä kaupungit. 4 kappaletta kaupunkeja pitäisi ratkaista. Ei enempää, ei vähempää. Eli täydellinen vastaus niin sanotusti tarvitaan. Ja jos nyt tulit vasta linjoille, niin ei se auta. Ei se auta, kun lähteä yksi kerrallaan sieltä liikenteeseen, mutta aika pikaisesti kannattaisi mennä ja niitä keksiä, koska tietokilpailu on päättymässä. Meitä on kanssa enää kauaa ihmetellä. Eli mikä on tämä kaupunki? Se alkaa KA. Siinä on yksi kirjain välissä, jonka jälkeen on taas KA. Se päättyy 2 ääkirjaimeen. Heti kun keksit sen, niin lähde seuraavan pariin. Tietokilpailu on päättymässä. Ja arvatkaa mitä. Ohjelmakin on päättymässä. Okei, sieltä sanoi tuotanto juurikin taas tiedoksi minulle ja sinulle myös saatiin teksti tähän, että ohjelma on päättymässä. Eli tietokilpailu päättyy, myöskin ohjelma päättyy. Nyt ei ole aikaa hukattavaksi. Jos olet ollut hyvä ja tai olet hyvä ristikoissa, tunnet Suomen kaupungit, jos vaan nämä taidot sulla on, niin kokeile vielä kerran. Mitäpä jos nyt sitten saatkin ne kaikki? Me just saatiin 2 kirjainta taas lisää, tänne K ja tänne A. Eli hyödynnä ne annetut kirjaimet ja vihjeet. Nyt on ihan viimeiset hetket, kun kannattaa lähteä niitä selvittelemään. Ohjelma on päättymässä. Katsotaan, miten me päätetään tänään meidän ihan ihka uusi tietokilpailu. Ristikko, kaupunkitehtävä. On ollut ihan mukava. On näyttänyt siltä, että kyllä siellä taitoa piisaa siellä ruudun toisella puolella. Mutta sitten tuli totta kai tämä aika vaikea. Aika vaikea tehtävä vastaan, nimittäin 4 kaupunkia. Ja mikään näistä ei ole kovin lyhyt kaupungin nimi. Eli siellä on edelleen useita kirjaimia, mitä me ei tiedetä. Edelleen aika paljon on kirjaimia, mitä ei tiedetä. Apuja on saatu, sentään, mutta jos ei näistä avuista ollut sulle hyötyä, niin sitten se on kyllä vähän valitettava tilanne. Nimittäin ohjelma on päättymässä. Mähän en haluaisi tietenkään. Kerrankin, kun kokeillaan uutta tietokilpailua, niin en haluaisi päättää meidän lähetystä ilman voittajaa. Upea 700 € tuossa olisi tarjolla, mutta se lähtee vain ja ainoastaan siitä hyvästä, että kerrot kaikki nämä 4 kaupunkia.
Jos sä oot keksinyt sieltä 2 tai 3, niin mä oon pahoillani. Siitä en pysty mitään lahjakorttipottia tarjoamaan. Eli se on 700 tai ei mitään. Näin tiukkana on pysynyt siellä tuotanto. Kyllä, ohjelma on päättymässä ja katsotaan, miten meidän 700 käy. Ja katsotaan, että olisiko siellä joku, joka on keksinyt kaupungit. 4 kaupunkia. 1, 2, 3 ja 4. Mikä on näistä sulle ollut se helpoin? Joku, joka on kaikki keksinyt, jos siellä on joku sellainen. Mikä oli näistä helpoin? Mulle itselle tämä. Tämä oli tässä selkeä. Muista en sano sitten mitä. Muista en sano kyllä yhtään mitään. Ei mun auta muun kuin toivoa, että siellä on joku, joka on ratkaissut kaikki 4. Ja sen verran sitten rohkea, että lähtee myös mukaan arpajaisiin tukemaan tärkeää asiaa. Ja tietystikin sitten havittelemaan 700 € arvosta lahjakorttia. Joka tapauksessa tietokilpailu on päättymässä, ohjelma on päättymässä, erittäin jännittävä tilanne on käynnissä. Mites tää homma nyt sitten pistetään pakettiin, niin se on sinusta kiinni. Ja saatiin kuulkaas myöskin tonne 2 minuutin kello tuotannolta. No sehän ei kerro muuta kuin, että meillä on enää ihan vaan vähän aikaa jäljellä ratkaista tää tehtävä. Ootteko valmiita? Laitetaanko viimeiset 2 minuuttia käyntiin? Mitäs sanotte? Laitetaanko käyntiin? 3, 2, 1 ja käy. Toivottavasti olit valmiina. Sieltä nimittäin lähti. 2 minuutin kello. Käytä aika hyödyksesi. Keskity sinä näihin. Mä voin huudella täältä vähän kellon kulumista. Kaikki 4 kaupunkia täytyy tietää. Ei auta tulla kertomaan 2 tai 3. Niistä ei tuu mitään pottia sinun suuntaasi. Kaikki tai ei mitään. Se 700 € lähtee kokonaisuudessaan tai sitten se ei lähde yhtään minnekään. Se on nyt sinun harteillasi tämäkin asia. Eli lähde selvittämään 4 kaupunkia. Katsotaan, mihin se riittää. Kello käy. Siellä näyttäisi olevan 1:30 jäljellä, eli nyt kannattaa olla ripeä. Varsinkin jos juurikin tulit kanavalle, niin tervetuloa mukaan. Juu, mutta pikaisesti nyt kyytiin ja lähes selvittämään nämä kaupungit, mitä aika todella on nyt kortilla. 0600 03002, meidän kampanjan uusi numero. Viime viikosta lähtien ollaan menty tällä numerolla, se on Tesy-kampanjan numero. Älä turhaan vanhaan numeroon soittele. Ja älä turhaan jätä ratkaisematta tätä. Kokeile ees. Nyt viimeinen minuutti lähtee käyntiin. Ja kokeile sen aikana ratkaista ne kaikki kaupungit. Nyt jos sä oot löytänyt sieltä 3, niin se on jo erittäin hyvä. Muista, että perinteisellä ristikkotyylillä täällä mennään. Jos sä osaat ristikkoja ratkoa, jos tunnet Suomen kaupungit, niin kokeile. Tää on nyt eka kerta, kun me arpa.fin puolella tämmöstä tietokilpailua kokeillaan. Itse tykkään kyllä, vaikka aika haastavahan tämä on. Mä luulen, että mitä enemmän harrastaa ristikoita, niin sitä helpompaa tämmösten ratkaiseminen on. Sehän on sitä, kun antaa aivoille virkettä, niin kyllä sieltä nimenomaan virkeytyy. Ja oppii ratkomaan. Okei. Tää on kyllä aika vaikee, mutta mä toivon, että siellä on nyt joku ristikkotaitaja linjoilla. Meillä on nimittäin 30 sekuntia aikaa. Sekuntit hupenee, kello käy. Nyt alkaa olemaan jo vähän kiire. Suoraan sanottuna en halua kiirehtiä, en halua hoputtaa, mutta hopi. Vähän on nyt tässä kohtaa pakko. Ohjelma on päättymässä. Tietokilpailu on päättymässä. Meillä on 10 sekuntia aikaa. Käytä hyvin viimeiset sekunnit. Ootko ratkaissut 4 kaupunkia täältä näin? Ristikkotyylillä mennään. Aika mielenkiintoista todella nähdä vähän, että
mitä meille käy. Se on nyt tai ei koskaan. Kello on nollilla. Nyt tai ei koskaan ratkaistaa, että mitä me tuolla 700 tehdään. Laitetaanko se sinne sun suuntaasi vai jääkö se sitten tänne jakamatta, että jos ei saada oikeita vastauksia. Mä toivon, että me saadaan se liikenteeseen. Mä toivon, että siellä on todella joku ristikkojen ystävä linjalla, joka sitten lähtee mukaan arpajaisiin. Katsotaan, miten nyt käy, mutta joka tapauksessa nyt alkaa olla kiire. Ohjelma päättyy, kello on nollilla, nyt 700 euroa. Neljä suomalaista kaupunkia. Yksi arvan ostanut henkilö. Yksi henkilö riittää, joka tietää neljä kaupunkia. Hyödynnä annetut kirjaimet. Hyödynnä ne kirjaimet, mitkä keksit sitä mukaan, kun kaupunkeja muodostat, jotta pystyt sitten muodostamaan siitä sen seuraavan. Eli ihan perinteistä ristikkotyyliä haetaan. Tässä pitää olla nokkela, hyvä hahmotuskyky, kaupunkituntemusta. Kyllä tää on, kuulkaa, kaikenlaisia taitoja täytyy olla tämän tehtävän ratkaisemiseksi. Kellot on nollilla. Mitäs sanotte? 700 euroa. Laitetaanko se jollekin? Onko tietoa? Vastaukset tarvitsen nyt. Ohjelma on päättymässä. Mites meidän torstai-lähetykselle käy? Mites meidän ensimmäiselle ristikkotehtävälle käy? En osaa sanoa. Nyt täytyy sanoa, että mä en osaa nyt yhtään arvioida, että mikä se tilanne on. Tuossa alkuun, kun me lähdettiin yhdellä kahdella kaupungilla liikenteeseen, niin saatiin kyllä oikeita vastauksia. Mutta kolmesta eteenpäin on alkanut olemaan vähän haastetta, joten en osaa sanoa. Niin tai näin, mä tarvitsen vastaukset nyt. Nyt tai ei koskaan täytyy. Studion puhelimen alkaa pikkuhiljaa soimaan. Munhan pitää täältä lähteäkin. Kyllä. Nyt on hoppu. Mites on? Ratkaistaanko me tää vai ei? Neljä suomalaista kaupunkia. Ristikkotehtävä on ollut käynnissä. Äärimmäisen haastava, mielenkiintoinen, mutta myös mukava. Tykkään kyllä, että nyt jos tuotanto vaan itse tykkäsitte, niin ihmeessä kokeillaan uudestaankin vielä. No se riippuu, saanko mä oikeita vastauksia. Hei, arvan nostanut henkilö on linjalla. Kerro suoraan vastaukset vaan. No niin, Kankaanpää, Hämeenlinna, Uusikaarlepy ja Orimattila. Ja sieltä tuli neljä, se oli Uusikaarlepy. Ne meni just nappiin. Sinne lähti 700 euro arvoinen lahjakortti. Kuka siellä olikaan? Nori, Kankaanpäästä. Ai että, terveisiä ja suuret onnittelut sinne. Ja kiitos kaikille, me nähdään huomenna.